Hei, terve kaikille, meikäläinen on Raitser ja ihmettelette, kun tähän aikaan tulee illoista videota, mutta sille on aivan mahtava ja ihmeellinen syy. Miltä teistä herroista siellä, ehkä naisistakin jopa, siellä ruudun toisella puolella kuulostaisi, jos minä, Minna, Colorhammer, meikäläisen graafikko Josu, Nesretku, Diisley, Agility, X Leinonen, Foktor, Daasfe, Kamdo, Herbalisti, Tepimil ja Mergur. Mentäs tammikuun ihanana talvisena aurinkoisena päivänä johonkin mestaan ja striimattais siellä teille. Tämmöisellä kivalla pienellä 14 hengen porukalla. Jos se kuulostaisi hyvältä, niin teillä on mahdollisuus vaikuttaa siihen. Elikkä meillä on tammikuussa menossa tämmönen, tai tulossa sanotaan ehkä näin, tulossa tämmönen miitti, missä tällä kokoonpanolla tavataan herrojen kanssa, plus Minna. Ja tällä hetkellä me ollaan tehty semmonen tavoite, että me ei striimata, mutta. Meidän mahtava ystävämme Turtsa on tällä hetkellä semmoisessa kisassa mukana, missä on mahdollisuus voittaa Sparsansa nimisen bändin kitara. Ja siinä on myös sen koko bändin nimmarit. Ja Turtsa on valitettavasti semmonen, mitähän se olisi, 300-400 ääntä häviöllä siinä vielä. Eli kisan koko idea on se, että siellä on yksi kuva, mikä on Turtsan uppaama. Ja jos se saa eniten laikkeja Facebookissa, niin se voittaa. Tuossa alhaalla on linkki, mistä te voitte käydä tykkäämässä. Ja tässä ruudulla pitäisi keskellä olla se kuva, mitä teidän pitää käydä tykkäämässä. Ja mä voin sanoa, että jos Turtsa voittaa, mutta ainoastaan jos Turtsa voittaa, niin me striimataan se ilta. Mä lupaan, että siellä tulee striimi menemään päälle. Ja mä lupaan, että se tulee olemaan aivan äärimmäisen mahtavaa. Tuossa on semmonen porukka, miettikää nyt, jos meistä pikataan täältä muutamia mahtavia kanavia. Colorhammer, kaikki tykkäätte Colorhammerista, totta kai tykkäätte Colorhammerista. Nesretku, Petri Himme, miettäkää, Hims Vlogs tulee meidän kanssa viettämään iltaa. Mahdollisesti striimiin mukaan, jos te olette aktiivisia, käytte auttamassa meitä pistämään Turtsan voittoon. Totta kai Turtsa tulee myös, jos se pääsee, se on intissä silloin, mutta jos se pääsee lomille, se tulee tietenkin myös sinne. Toivon mukaan uuden kitaransa kanssa. Ja sitten Diisley, mahtava Diisley ja Weasley ja kaikki muut vastaavat. Ja me lupaan, että me pelataan Wiita ainakin kerran se striimi aikana, ihan vaan Diisley uuden nimen takia. X Leinonen, ehkä näettekö se pelaa kodia siellä? Ehkä. Foktorin, varmasti aika moni tietää, Mergur, eeppinen ääni tulee sinne selostamaan. Ja näette uudestaan miehen sitten ehkä striimissäkin, jos se uskaltaa näyttää naamansa. Ja tietenkin kaikki muutkin, Herbalisti, toivottavasti Herbalisti tulee. Varsinkin nyt kun mä oon saanut sen nimen, se on pakko tulla. Se on vähän epäröinyt vielä, mutta Herbalisti aika varmasti. Mut joka tapauksessa, hei, tosiaan alhaalla linkki, ruudulla kuva, minkä teidän pakko käydä tykkäämässä. Jos se voittaa, me striimataan. Jos se ei voita, niin sori, ette ollut tarpeeksi aktiivisia. Mut hei, mä todellakin toivon, että te otatte Turtsan voittoon, auttakaa sille jätkälle uusi kitara. Ja näytetään, mitä suomalainen YouTubeaminen pystyy saamaan aikaiseksi. Siellä on joku walesiläinen perhe tällä hetkellä voitolla, mutta heitään ne pois. Ja annetaan Suomen jyllätä myös Sparsansan kilpailussa. Mulla ei ole sen kummempaa. Äänestäkää ja odottakaa ilmoitusta, voitettiinko me vai ei. Yes, meikäläinen Raitser. Nähdään huomenna.